valittaa syömässä oleville ihmisille, että me vähän häiritään teidän rauhaa, että yrittäkää sillä, että suussa ei ole mitään silloin, kun meidän soitto alkaa. Mutta sitten tultiin juhliin tänne synttäreitä ja synttärisankari näyttääkin olevan siellä ja se on meidän oma Henri, joka täyttää nyt 30 vuotta. Aika paljon noin yhteen miehen. Mutta se on vähän kun sullakin nyt ikä alkaa ole niin kauheesti jo loppujen lopuksi. Julia on vasta vähän yli 20. Ja mutta sä kuuntelet kaiken näköistä musiikkia tai heavy-rykkettä, punkkia ja poppia ja rukkia ja semmoista kaikkea. Että rupeaa miehistyä pikkuhiljaa, että mitä se olisi? Tango, vaan se oli poskitango, tai ei välttämättä kuuntelisi vaikka tangoa. Ja se on niin hienoa, jos jotain polkkaa ja mitäs niitä vielä on? Tango, taisin sanoa pari kertaa se itse. Mutta sitten valssi on kanssa yksi hieno, jonka... No, jos valssi sitten kelpaisi, tämmönen... Pieni valssi, että... Mitäs me tästä saadaan aikaiseksi? Katsotaan. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Paljon onnea, Henri, paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Paljon onnea, Henri, paljon onnea vaan. Sitä se valssi meni sitten, että mikä se esittää. Onko sitä muuta valssia? Thank you.
ja tota... Mä ajattelin, että sä et unohaa ja kyllä meet serkkujakaan ja kavereita sun muita perhettä, että jos sä niin teet, niin tää seuraava sävel kuvaa sun elämää siitä eteenpäin. Kiitoksista. Kiitos. Onneksi auttaa.